Nyt on tehty töitä niin kovin. Kato, takkikin on ihan kuin kommunisti on tehnyt niin kovin töitä, että takkikin on. Ei vittu. Ilmari, minä olen tehnyt töitä ja äänestän vittu Stalinia. Tätä se kommunismi teettää. Ai, ei, aivan paska. Otetaan parempi lippu. Tää menee ihan paskan jauhamiseksi. Onks nyt parempi? Suojataanpas takki, niin ei likastu. Tää on hyvä suoja. Ai. Onneksi oli suojaviitta päällä. No niin, esiriippu laskeutuu. Nyt oli vuoden kohokohta oli. Kanto on irti.